Moi, ja se Roopennoidi täällä taas. Ja nyt lähdetään tänne ja katsotaan tuleeko se mitä etsitään. Ei tullut. Googlella isketään. Katsotaan kuuluuko. Ei kuulu. Katsotaan kuulee. Ja multa on ääni. Ei tullut vieläkään se mitä etsittiin. Etsitään siellä vähän aikaa. Ja katsotaan tuleeko sitä kohta. Jos ei tule, niin jätetään se. Ja sitten... Mitästä se nyt keksis? No nyt se tuli. Vihdoin. Odottaminen oli pitkä, mutta nyt se tuli. Ei mikään maailman vahvin, mutta hyvä. Tuli. Näin näitä käytetään. Heitä pokepallolle. Ja sitten... 3, 2, 1, ja sitten uudestaan. Noin. Pokepallo loppuun. 3, 2, 1. Noin. Ja napautuu. Vihdoinkin. Vedetään näkyy. Jos olette kattonut animea, niin siinähän Ash nappaa ton. Oliko se nyt Monkey vai Primate? Alussa siinä jaksossa oli ainakin Monkey. Ja sitten siinä se kehittyi. En ole varma nappasko Ash sen silloin, kun se oli Monkeyna vai Primateina. Mutta ne napatti ainakin. Ja mä heilusin 2 kertaa. Ne napattiin, kun se oli 3 levunen Monkey. Ja nyt. Ja jos muuten ei ole tuolla niin Ashgrayta, niin voi laittaa tänne kommentteihin. Että jos laittaa linkkiin. Ja tuo mun mutsi huutaa, että meidän koiran tuli jotain sen pedin papiaa. Että ihan kivaa. Nyt toi vähän papparainen neuvo, miten ottaa Pokemon. Ihan kun me näin tavattiin just äsken monta. Ihan kuin ei näkyisi sitä pelissä. Hirveä lose. There, now tell me. Let us everything know. What is now? What is history? Opetusteinen. Yeah. Nyt näin. Ihan kun mä en oppisi pääsään koulussa. Ja sitten vielä tommonenkin koulutus, jolle opettajiksi tehdään. Pitäisi vielä mennä sitä. Näin käsin. Ja muuten. Tässä meni toi save file rikki, toi Squirtle joinaan, niin mä joudun pelata tätä uudestaan samaan kohtaan. Enkä saanut treenattua tota Squirtlea samoille levuille, niin se on sit nyt 9 levuilla vielä. Tästä ihan vaan tiedoksi, että ihmettelen mitä hittoa nyt on tapahtunut, eikö sulla ole 10 levua Squirtle? Niin olen tosiaan pelannut tässä välissä ja katsonut vähän muutenkin ei tehtiin läppipeluvideoita. Ja toivottavasti sitten näette nyt paremmin ja jos on vähän parempi kuva, jos on nyt vähän parempi kuvalaatu, niin että ainakin laittaa. Ja mä kans laitan niitä PP ja kaikki tolleen näkyy paremmin jaksossa. Että tulee vieläkin lisää parannuksia. Ja sitten tää ääni voisi tulla niinku kohta niistä kuulokkeista ja siitä miksi. Mutta kun meillä ei vielä ole niitä, niin me joudun selastamaan tälleen suoraan livenä tähän tietokoneen mikkiin. Ja menee aika huonosti näköjään, on tullut semmoista palautetta.
Ja joten nyt ruvetaan vähän, mä rupean parantaa tätä, että toivottavasti ne kuulokkeet tulee kohta, jos ei tunna sitä paljon, jos menen lähikaupungista vähän tolleen, ja koska mähän asun Karjalalla. Ei oo kauhean pitkä matka. Ja laittakaa kans kommentti, että pitäisikö ostaa 33 € maksavat Logitechin jotkut aika heiveröiset kuulokkeet, vai sitten 4,9 Logitechin, jotka on aika kestävät hyvät kuulokkeet. Niin laittakaa vaan palautetta kommentteihin. Molemmissa on hyvä mikki, mutta niissä kalliimmissa on parempi. Ja nyt me rupeaa näköjään mankia, kun mä selastin, niin mä keskityn jotain vähän selastamista. Että en keskity mitä mä teen. Niin mä vaan selostin tässä. Ja nyt turpaan melkein. Manki saa hoidella tän. Ja toivottavasti saa levelin. Jos naisen. Ja sit käydään skiilaamassa. Koska mä näin tämmöisellä piippä perää tai forestia. Ja sitten mitäs tässä nyt sanois? Ja tästä tulee muuten vähän pidempi jakso kuin ne muut, mitä nyt on ollut yleensä. Enää jakso vaan vähän pitänään ja pitänään. Ja sori, jos tässä kuuluu vähemmän melua tänne takaa, kun mä laitin asentoa. On. Tässäkin on vähän pieniä teknisiä. Ja tossa on muuten sitten se onneksi se oli se nyt oli, tossa on yksi sali, sinne ei vielä pääse. Se taisi olla joko 8 tai joka sitten se taisi olla. Mikä sali se nyt oli? En muista. Kun en ole pelannut niin pitkän aikaa. Ja sieltä tulee Metapod, jota nyt ette ole varmaan nähnyt ja mä en kyllä varmaan tule leikkaamaan näitä random matseja tässä alussa ainakaan, niin pääsette tutustumaan näihin paremmin. Sitten niin kun mä näytän, sitten kun ollaan vähän pidemmällä, niin sitten jossain niin kuin 5 salin jälkeen, no ei 3 salin jälkeen rupean leikkaamaan niin kuin näitä random matseja ja isokortteja. Koska sinne rupeaa olemaan kyllä aika kyllä sitten viidelläkin. Täällä selostajalle ja ihan aivan kaikki viikon ja pollo. Siinä oli pieni pätkä tuommoista, jotain outoa höstäljuttua. Ja mä en varmaan leikkaa niitä videoita. Tässä nyt ennen 3 salia. Ja sitten mä en tiedä. Mä en ole ihan vielä tarkkaan miettinyt mun tiimiä. Mä teen niinku silleen niinku ihan in-game tolleen vaan, että mä nappaan niitä, mitä sattuu ihan randomista tulee vaan vastaan. Ja mä nappaan sillä. Mutta tää Squirtle oli sillä, että ollaan alkukokeilla päätetty jo hirveän paljon entuudestaan. Ja sitten ne on niinku ne, jotka mulla on entuudestaan päätetty. Mutta muita. Niinku et laittakaa vaan kommenttia, jos haluat niinku ehdotuksia, että mitä mä nappaisin. Niinku mä oon kaikki ruokainen. Mulle käy ihan mitään vaan. Ehdotuksia vaan laittakaa. Tai kommentteihin tulee vaan viestiä. Mä katon niitä ja sitten tulee. Mä vaan katon niitä ja katsotaan mikä niistä pääsee ja sillä. Kyllä mä yleensä melkein kaikkeen nappaan. Ja sitten mä voin kans vaihtaa mun tätä tiimiä ja niin vaihtaa jonkun tiimin jäsenen. Ja sit yks kans minkä mä nappaan on toi Magneton. Se Magnemite muoto. Niin jos joku on pelannut Safirea tai Ruby tai Emeraldia. Ja mut Emeraldista tuli mieleen, että mä taidan tehdä seuraavaksi siitä läpipelun videon.
Laittakaa sitten, niin kuin mä pystyn pyörittämään 3D-videoon ja sitten, jos olette katsoneet sen mun ekan Minecraft-videon, jonka mä laitoin, ja missä mä esittelen mun vanhaa maata, sitä mä niinku, älkää kattoko, jos ette ole vielä katsonut sitä. Ette katso. Se on niin surkea. Siinä meni ihan väärän kohtaa kuva. Se kameran kuva. Se ei oo hyvä. Ei kannata katsoa. Se ei oo hyvä. Ei oikeesti. Se ei ole hyvä. Ja tässä niin. No mitä nyt selostai? No tänään ollaan menossa lakkoon, jos joku tietää mikä se. Ja laittakaa kans kommenttia, jos asutte jossain tässä Karjalan lähellä, koska voitais joskus niinku tavata tai jotain, jos haluat. Ei ole pakko, mutta jos haluatte tavata, niin en nyt rupea kertoa tarkkaa osoitetta. Asun täällä Vokbuudassa, Karjan lähitienoilla. En tarkkaa osoitetta kerro tietyistä syistä ja kaikki varmaan tiedät miksi. Ja nyt tulee taas Peterpi, pitää varmaan leikata nää. En tiedä. En mä tiedä, ei näy kauhean kauan. Ja nyt siinä tulee tommonen. Hyvä. Pidän nyt vaan tuolta.